vanhana suomalaisena yli 67 kiloisena nyrkkeilijänä Ville Patsaalla. Hän on Oulun kuntonyrkkeilijöiden perustajajäsen. Hän on liikunnan ohjaaja. Hän on Oulun kaupunginvaltuutettu, kaupunginhallituksen jäsen ja kokoomuksen valtuustoryhmän puheenjohtaja. Hän on kapteeni, hän on pappi, hän on kansanedustajaehdokas, hän on Juha Hänninen. Kiitoksia. Kiitoksia. Katsotaan, voidaan saada tuohon päälle. Kokeillaanpa vielä uudelleen. Eli kiitoksia. Ja merittäjä tuli ihan valtavasti tuossa, eli Juha Hänninen ja Oulusta. Ja joskus itsekin olen ollut kilpailijana ja katsellut tuolla seinän vierustolla, kun tämmöiset tukevat niin sanotut poliitikot kertovat avajaispuheita. Ja jotenkin on tullut semmoinen tunne, että lopetan jo, mutta en aio kovin pitkään puhua. Mutta kun ensimmäistä kertaa on päässyt tällä alueella avaamaan kisat, niin haluan kertoa muutamia asioita, mitä tässä hetkessä nousee mieleen. Aivan erityisesti olen tyytyväinen siihen, että olen saanut olla mukana luomassa kuntonyrkkeilyä ja kehittämässä näin valtakunnallisesti. Eli vuonna 1988 syksyllä Oulussa aloitimme kuntonyrkkeilyn ja sieltä se on levinnyt ihan tänne Raaheen saakkakin jopa 90-luvulla. Eli hyvä niin, ja uskon, että usea katsoja ja myös kilpaurheilija, joka on siellä jännittämässä nyt ottelua, niin ovat päässeet mukaan tähän asiaan kuntonyrkkeilyn kautta. Mä todellakin tunnen tämän tilanteen, eli olen ollut niissä hetkissä, missä nämä kilpailijat nyt tuolla seinän vierustolla ovat, eli tiedän sen pelon, tiedän sen jännityksen, tiedän ne valvotut yöt, kun jännittää, pitää mennä ottelemaan. Ja myös mä tunnen sen häpeän, mikä tulee hävitun ottelun jälkeen. Eli nyrkkeily on, se on kova juttu. Se on ihan eri asia kuin joku joukkueurheilu. Tässä ei voi syöttää, tässä ei voi mennä vaihtoon. Tässä itse vastaa kaikesta tekemisestä. Ja kun häviää ottelun tai voittaa, syyllinen löytyy sieltä peilistä. Ja vain peilistä katsomalla selkeä tuo asia. Nyrkkeilijän pitää olla nopea, nyrkkeilijän pitää olla taitava, nyrkkeilijän pitää olla voimakas, tee vastustajan juokse yli. Nyrkkeilijällä pitää olla kestävyyttä. Kadettikoulussa erään oven yläpuolella lukee, että kunnia on kestävän palkka. Tämä sopii myös tähän kilpanyrkkeilyyn. Eli olkaa kestäviä, jaksakaa harrastaa, vähän sitten pitkälle. Ennen kaikkea nyrkkeilyssä pitää olla asennetta ja tahtoa. Nyrkkeilijän pitää olla fiksu ja älykäs. Olkaa fiksuja ja älykkäitä. Olkaa myös kunniaksi nyrkkeilylle, sillä nyrkkeily on todellakin niin kova juttu. Mutta sanon vielä tähän lopuksi, vaikka lupasin, että en paljon politiikkaa puhu, niin 19.4. on tärkeä hetki myös teidän kannalta. Käykää äänestämässä. Se on teidän velvollisuus, se on teidän oikeus. Ja tänä päivänä meillä on todellakin Teija Larikka mukana tuolla. Hän on raahelaisia ja ehdokkaana myös. Ja Teija on liikuntaihmisiä, itse hän käy tuolla salilla. Ja Teijan kanssa tarjotaan sitten kahvia suurelle yleisölle. Mutta näillä muutamilla sanoilla julistan nämä kilpailut avatuksi. Kiitoksia.